Mitä vittua, Santeri? Mutta tässä ei Englepartseja, tää räjähtää. Mä en uskalta sillä lähteä ajelemaan, me kuollaan kaikki, me tapamme kaikki. Missä se nyt vielä? Se pitää tos meidän naama edessä. Eihän tossa. Älä vittu tuo niitä zombeja tänne. Onks niitä zombeja muuten paljon? On niitä aika reippaasti. Kuin hyvä toi on, kuin... Tiittidi. Käy kattoo militaribarraksi tuolta oikea takakulmasta, Santsu. Hyvin kääntyy. Kuin se oikeesti. Kato Seibu tätä kiikareilla. Joo. Mitä vittua bussihangarissa? Mitä helvettiä? Mitä Kuka jättää helvettiä sinne nyt bussiin? taas? No niin, tähän ei saisi Garriin sisälle. Eikö? No nyt on valot. Me Santsu kattoo se militaribarrakki sieltä. Joo, tällä. Joo. No itse asiassa mut on kyllä kuultu jo. Ja sit katot ne kaksi... Tää tyhmä. Toi on vittu hyvä. Ei saatana. Mä en saa törmää täällä. Tää oikeesti menee rikki, jos mä en törmää mihinkään. Ei, Ootteko te- Nyt se katos, se, nyt se ei se katos. räjähdä, mutta Santsu se Ei mä oon... loppuu matka siihen. Sä katoisit mun näkyvyydestä. Joo. Se oli Sama summa. Niin Santsu käy kattoo ne kaksi päätyhangaria sieltä ja sit se militaribarraksi. Missä sä Ibu rullaat? Mä oon täällä samalla spotilla, mihin sun meni. Joo. Gillien puku pitäis kyllä oikeesti löytää. Mikä vitun bussi oikeesti? Mitä se edes teki tuo? Siis toi on ihan vittu Kuka on jättänyt bussin jonnekin tonne? No siis just sä olet kelannut, että toi räjähtää kohta, niin... Mutta ei se vissiin räjähä, kun sä törmäät sillä. Vai oot sä Santeri nähnyt auton räjähtävän tässä pelissä? Mä oon kuullut läppää Mä siitä. oon ainut mitä mä oon nähnyt se, että äijä törmäsi johonkin, jolla oli enkinen paskana pök. Se jäi siihen se auto. Niin no mäkin veikkaan, ettei tässä räjähdy. Mä veikkaan, että se on joku urbaani legenda, että se räjähtäisi. Ei, siis mä oon Koska- ihan kattonut video, missä joku selitti siitä, mitä eri asiat vaikuttaa. Ja sit, eikö se ollut joka löysi sen videon, että joku oli ajanut bussilla pikkuseen töyssä ja se oli räjähtänyt. No oltsas mä en tiedä. No mut niin, no joo. Voihan se räjähtää tietenkin, siis mä en... Meillä olisi ollut siellä yhdellä servulla niitä enkinepartseja muuten. Niin ois. Vittu. Pitäisikö mun mennä kattoo? Näet sä bensatilanteen siitä? Näkee, se on se pitkä mittari. No, mikä on bensatilanne? 3. Vähän alle 3. Nyt siellä on vielä ihan vitusti bensaa siis. Me päästäis sillä Cerno. me voitais mennä jonnekin tonne ylös sillähän huvikseen. Vittu, tiedättekö? Hei nyt voi kuuluu pikkulaukaus. Ei kuulunut. Never mind. Voi. Alttaapasi ilman, että mä muistin, että tää tekee sen. Kaksi, kolme. Oot sä Santsu siellä barraksella? Mä kävin jo, ei ollut mitään. 19 pelaajaa meidän lisäksi. Mä vedän tää vittu rullaa tällä Airfieldillä osalla. bussilla. Missähän sä meet? Sitten näkisit tuon zombiletkon, mikä mulla on. Käy tsekkaa vielä ne kaksi hangaria siellä. Mä kävin siellä joku reppu, mutta mä en uskaltanut jäädä, kun siellä on ihan vitusti zombeja mun perässä. Dikkaa se. Oisit vetänyt syyhky. Se on sellainen verityyppi O+. Hei mitä vittua, toi Fire Station katos koko ajan. Nyt sieltä tulee joku vaan... Sieltä tulee random dasa. Sieltä tulee 5-3. Lights on! 5-5 tulee. Vittu, nyt kun mä klikkaisin tästä mun... loppuis. Vittu, toi on vittu. Toi kun mä... Tink! Mitä? Santsu käy kattoo vielä ne päätyhengarit. Lopeta se tööttäily nyt vittu. Vittu kaikki zombit sun perässä, älä vittu tuo niitä tänne. Kato paljon niitä on. No nyt ei edes paljon. Mä en kattonut kaikkia hangareja, kun te rupesitte kuumottaa mua. Kuumuttaa millä? Et mun pitää ajaa tällä. Ei toi edes niin kuumottavaa. Ja me kattoo ne. Sä pystyt ajaa niitä zombien päältä. Vittu mun edes pitänyt sanoa, että täällä on bussi, mun olisi vaan pitänyt ajaa siellä tulla bussi.